No niin, tiedähän oli tämmönen ilmestynyt pihan, kun oli, eli oli hyvää kaupan paikalta, niin noppee toimitus, eli siinä on se kylpy tynnyri. Vielä on suojat vielä, mutta pitää sitten vasta irrottaa, kun saadaan tuonne pelipaikalle se siirretty, että vaimo on nyt sillä pojan kanssa sillä leikkauksessa, niin pitää vaimo sitten ottaa, niin saadaan tämä kantoapua, niin saadaan sitten tuonne pelipaikalle. Ja mutta siinä on portta, että sitten näytti olevan kassi, niin kassi kansan, niin sillä näköjään tämmönen kylpypallo. Mutta tässä on niinku kylpyankko ja lapsetkin otettu huomioon, että täytyy sanoa, että on kyllä hyvää palavelu. Ja sitten näyttää olevan vuotteita. Komiota. Tämähän kun laittaa päälle, niin sitähän on kuin herrasmies. Oikein herrasmies. Ehkä kun itse tullut aina vaan pelkästään kalavaatteita piettyä, niin sitten niin tuota kaiken kunnon vaatteita. Pelillä voi käyttää jotain muitakin. On eri väristä ja kokoosta. Kyllä on. Kyllä tullut aina tullut niinku asiakkaalle hyvää mieltä, kun on vähän tämmöstä ekstrokin mukaan. Niin, on siinä, on semmonen. Mutta siinä on tosiaan portaat, on portaat ja tota siellä on sitten ne lämmitysvehkeet, kaminat ja mitä. Putkittaa ne sitten, kun saadaan se tuonne pelipaikalle, että toisella videolla, että mitä siellä on, mutta iso on tämä, että se on tosiaan toista metriä, kaksi metriä, kun se on tuo halaka siellä. Viimeisen päälle. Siinä on kansia. Ja tuota, ei mitään. Hyvän kaupan paikalle kiitos nopeasta toimituksesta ja ekstra kamoista, että on kyllä tyytyväinen, että ne on tähän pihaan vetänyt se rahti. Ilmanen rahti oli tosiaan ja kaapassa oli, niin se on sillä aikaa tiellä käännettiin aato vetämässä sen tähän pihaan. Siihin tyrkännyt se hyvin ja näin. Mutta ei mitään. Seuraavassa sitten katsotaan, ruvetaan tutkimaan tarkemmin. Tosiaan kun saadaan tuonne pelipaikalle, että läijällä ne lämmityspehket tuohon kuntoon ja näin. Katsotaan sitten lisää. Ei muuta kuin näihin kuvia ja tunnelle. No niin, hyvä paikka kaapalle, niin iso kiitos vielä noppesta toimituksesta ja nyt on niinku herrasmies, en tiedä kahtako hyvän paikka kaapa väkitään näitä videoita, mutta jos katsotte, niin iso kiitos tuota nopeista toiminnasta ja hienosta ekstra tuotteesta vielä kaapan pelejä. Laitetaan hyvän paikan linkit sinne, niin voitte käydä tutkimassa vehkeitä. Herrasmies, pottu lopettaa täältä tähän.